Mä puhuin edellisellä tunnilla pyhästä hengestä, siitä pyhän hengen työstä meissä. Mutta nyt mulla on tämä toinen raamatunti myöskin pyhästä hengestä, mutta toisesta näkökulmasta. Puhumme aiheesta pyhä henki Jumalan palvelustyössä. Siis me tarvimme uskon elämäämme pyhän hengen työtä meissä, mutta me tarvitsemme palvelustyössämme myöskin pyhän hengen työtä. Kerran vuosia sitten tapasin erään saarnamiehen, joka oli kylläkin minun ihan tuttu mies, ja hän oli kokenut semmoista raskasta taivalta ollessaan työntekijänä, ja sitten se huokaili syvästi siinä, kun tavattiin ja sanoi, että hohojaa, kyllä tämä Herran työ on raskasta. Ja sitten hän jatkoi, tarttis Herran tehdä työnsä itse. Mutta itse asiassa tämä saarnaaja osui hyvin pitkälti naulan kantaa. Sillä Herran työ on Herran työtä. Ja me ollaan vaan välikappaleena siinä työssä, me ihmiset. Ja jos ei Herra tee työtänsä eikä tee mitään, niin ihan saamme tehdä mitä vaan, niin mitään hengellistä ei tapahdu. Vain Jumala voi tehdä. Minä en voi uudesti synnyttää ketään ihmistä ylhäältä. Minä voin vaan näyttää suunta, niin kuin tie viittaa Jeesuksen luokse. Minä voin ehkä kertoa evankeliumin, mutta Jeesus on se, joka pelastaa. Tulee mieleen, tuolla Tampereella oli aikanaan eräs semmoinen hurskas kauppias, yksi Vikkulan Kalle, ja Kalle sanoi, että meidän saarnaajalla ei ole pitkää aikaa enää ollut Herran sanaa, mutta Jumala toimii silti ja ihmisiä pelastuu. Joo, se oli väkevä veli se Vikkulan Kalle muutenkin. No nyt sitten haluan käsitellä tätä asiaa, miten me voimme palvella Jumalaa sillä tavalla, että Jumala pääsee toimimaan. Ja siinä on määrätyt lainalaisuudet, jotka meidän on otettava huomioon. En mä tiedä, kuinka moni haluaa olla Herran palveluksessa. Jos et halua, niin sitten palaamme edelliseen raamattutuntiin, että tulta tarttis. Eikö niin? Jos on tulta, on halua palvella Herraa. Mille sydän palaa, siihen on aina aikaa. Kiitos Jumalalle. Mutta usein se on niin, että me saatamme ajatella, että ei musta ole ja mä en osaa mitään ja niin edelleen ja niin edelleen. Tämä tunti tulee antaa sulle vastauksen siihen kysymykseen. Ensinkin meidät kaikki on kutsuttu Herran palvelukseen. Matteus 25 ja 14 sanoo näin, sillä tapahtuu niin kuin tapahtui, kun mies matkusti muille maille, hän kutsui palvelijansa ja uskoi heille omaisuutensa. Yhdelle hän antoi 5 leiviskää, toiselle 2 ja kolmannelle 1, kullekin hänen kykynsä mukaan. Ja sanotaan sitten, ja lähti muille maille. Näinhän Herra teki, kun hän nousi ylös isän tykö, niin hän jakoi nämä leiviskät sitten tai talentit, kumpaa vaan haluamme käyttää, se on sama asia, palvelijoillensa. Ja tämäkin on mielenkiintoinen juttu, että hän jakoi talentit kullekin hänen kykynsä mukaan. Eli me voidaan sanoa, että ihmisen luonnollisillakin kyvyillä on merkitystä, jos ne annetaan Jumalan käsiin, mutta kyvyt eivät kuitenkaan ole se ratkaiseva osuus, vaan ne leiviskät tuottavat jotain, eikä ne kyvyt. Eiks niin? Sillä esimerkiksi täällä sanottiin näin Luukkaan evankeliumissa, 19. luku puhuu tästä aiheesta ja sanoo
tällä tavalla siellä jakeessa 13. Ja hän kutsui luoksensa 10 palvelijaansa ja antoi heille 10 leiviskeä ja sanoi heille, asioikaa näillä, kunnes minä tulen. Ja tässä on se salaisuus, miten olla Jumalan käytössä. Miten olla Jumalan palvelijana sillä tavalla, että Jumala toimii siinä. Hän jakoi leiviskät. Tässä ei ole kysymys meidän luonnollisista kyvyistä. Niillä kyvyillä on siihen merkitystä, millaisia lahjoja hän jakaa. En ole ikinä nähnyt sellaista laulaja-evankelistaa, jolla oli koulussa laulu 5. Paitsi itse on ollut sellainen. Mulla oli laulu koulussa 5 ja silti mun tekemä äänitettä on myyty jo aika monta tuhatta. Niin mutta se johtuu muista syistä. Joo, mutta ylipäätään. Tai en mä koskaan nähnyt evankelistaa, joka on hyvin semmoinen sisäänpäin kääntynyt ja sulkeutunut, eikä halua olla ihmisten kanssa tekemisissä ja ei halua kontaktia ihmisten kanssa. Evankelista on aina semmoinen kontaktihakuinen, mutta ei sillä pelkällä kontaktihakuisuudella mitään tapahdu, ellei ole sitä leiviskää olla evankelista. Evankelista asia on Jumalan lahja ihmisellä. Mä voin sanoa, että mä itse kun aloitin tämän saarnavirkani vuonna 80 tuolla Tampereella, mä olin ihan tyylipuhdas evankelista. Ihan täysin puhtaaksi viljelty niin sanotusti. Ja siihen aikaan oli muuten erikoinen kokemus pitkän aikaa. Se osoittaa sen, miten se oli se lahja, joka siinä toimi, enkä minä. Mä nimittäin hyvin usein niin Herra jo viikolla sanoi, että kuule, ensi pyhänä tulee uskoon ihminen sun kokouksessa. Ja aina tuli, kun mä sain tämän ilmoituksen. Aina tuli ihminen uskoon, kun Herra sanoi, ensi sunnuntain kokouksessa tulee joku uskoon sun kokouksessa. Eikö erikoinen asia? Mutta sitten asia meni niin, että vuosien varrella Jumala siirsi minulta pois sen lahjan. Ehkä sitä nyt tulee, niitä nyt vieläkin uskoo, mutta ei enää, se ei ole samanlaista kuin silloin. Ja niin minä nyt käsitän tämän asian näin ja monet muutkin on ollut samaa mieltä, että Herra antoi minulle uuden leiviskän, nimittäin opettajan lahjan. Ja sitä minä olen nyt koettanut käyttää. Tietenkin me ollaan vajavaisia aina tässä lahjan käytössäkin, mutta mitä mä haluan sanoa on se, että ne inhimilliset kyvyt ei ratkaise. Opettajankin täytyy olla sellainen, että Jumala voi uskoa opettajan lahjaa semmoiselle ihmiselle, joka ei kykene selkeästi tuomaan asioita esiin. Jos joku on sanonut, että se pomppii aiheesta toiseen ja ihminen on ihan sekaisin, mitä se haluaa sanoa. Ja vaikka se olisi kaikki Jumalan sanaa, niin siinä ei pääse toimimaan opettajan lahja. Tai sitten on niitä, joilla on profetaalisen sanan lahja. Minun yksi oppiisistäni Pentti Tynjälä oli sellainen. Voi kuin monta kertaa kokouksessa, kuulkaa, sinne tuli ihmisiä. Uskosta osattomia, jotka minä tunsin ja tiesin heidän elämänsä hyvin, ja Pentti alkoi saarnaamaan, niin minä oikein hytkyin siinä etupenkissä, että nappiin menee, justiin suoraan sille ihmiselle. Joo, halleluja. Me on erilaisia lahjoja, mutta älkää nyt kuvitelko, että ne on ainoastaan saarnaajille. Minä nyt puhun vaan siksi, koska mä satun itse olemaan semmoinen, mutta mä tuun kohta, tämä on jokamiehen oikeus, että on joku lahja. Sillä kun hän jakoi nämä leiviskät, niin lukeeko tässä kenenkään kohdalla,
mutta Villelle hän ei antanut yhtäkään leiviskää. Jokainen sai vähintään yhden. Kiitos Jumalalle. Nyt sitten, kun kysytään, mitä ne on ne leiviskät tai talentit ihmisellä, niin ensimmäinen Pietarin kirje vastaa siihen hyvin selvästi 4:10 sen alussa. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut, Jumalan moninaisen, huomaa moninaisen arvon hyvinä huoneenhaltijoina. Armolahja. No me nyt käsitetään armolahja hyvin suppeesti. Ja ajatellaan, että ne on ne, mitkä Korintolaiskirjeen 12. luku sanoo, eikä niitä sitten muita ole. Se on kyllä epäraamatullinen näkökulma. On lahjoja, jotka on niin sanottuja henkilahjoja, joista se Korintolaiskirjeen 12. luku puhuu. Ja se sanoo siitä tällä tavalla, kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, jakaen kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Ja nämä on hengen lahjoja. Silloin kun tällainen lahja toimii, niin siinä ei toimi niinkään ihminen. Ihminen on välikappale, siinä toimii Jumalan henki. Ja mikä on sen siunatumpaa, kuulkaa, kun Jumalan henki pääsee toimimaan. Voi että, se on valtavaa aina. Vaikka se olisi ihan pienessä asiassa tai valtavissa ylivainiomaisissa sfääreissä toimiva asia, niin aina se on valtavaa. Teki Jumala isoa tai pientä, se on valtavaa, eikö se ole? Ja siunaavaa. Henki jakaa niin kuin itse tahtoo. Tosin meilläkin on oma osamme ja tätä mä oon surru. Että kyllä meillä on mahdollisuus kuitenkin vaikuttaa jotenkin tähän asiaan. 1 Korintolaisten 12 sanoo tällä lailla jakeessa 29 tai 31 mä otan. Pyrkikää osallisiksi parhaimmista armolahjoista. Siis niistä voi pyrkiä osalliseksi. Ja minäpä teen sellaisen kysymyksen. Minä olen siinä mielessä helluntailainen, vaikka olen baptistipastori. Siis mä olen umpihelluntalainen. Siis mun sukujuuretkin on helluntalaiset. Mun isäni mummo oli Suomen ensimmäisiä helluntalaisia. Ja minä yritän Pyhän Hengen alueella ajaa aina helluntalaisista jopa ohi oikealta kaartain, jos vaan mahdollista. Ja älkää helluntalaiset pahastuko tästä. Te saatte yrittää kans ohi minusta. Niin me ollaan jotain paljon menetetty siitä, kun mä tulin uskoon. Ja jos mä nostattaisin käsiä, että kuinka moni on oikein tosissaan pyrkinyt osalliseksi näistä parhaimmista armolahjoista vaikka viimeisen 2 kuukauden aikana. Kuka on kyynelin etsinyt Herraa, että pääsisi osallisiksi näistä parhaista armolahjoista. Niin jos mä nostattaisin kädet ylös, mä en nyt pyydä sitä, niin mä oon saletti siitä, että ei nousisi monta kättä ylös. Ja se on se huono juttu. Koska Jumala on rikas antaja kaikille niille, jotka häntä avuksensa huutavat. Ja jos hän itse sanoo, pyrkikää osallisiksi, niin eikä hän nyt sano, jos se on mahdotonta. Eiks niin? Pyrkikäämme rikastumaan. Niin kuin täällä sanotaan, 1 Korintolaiskirje Korinton seurakunnasta, jake 1:7. Ettei teiltä puutu missään armolahjassa teidän odottaessanne meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen ilmestystä. Ja edellä sanotaan, olette kaikessa rikastuneet hänessä. Se on rikkautta, kun on armolahjoja. Eikö sokki? Onko meillä niitä liikaa?
Ne, jotka on sitä mieltä, että meillä on liikaa arvolahjoja, saa nyt nostaa käteensä. Eipä ollut. Yksi pieni tyttö tuolla nosti, mutta ilmeisesti ihan eri syystä. Okei. Ymmärtäkää, että mä nyt tarkoita ahdistaa ketäänkä mitään pahaa. Täällä sanotaan sitten vähän millä tavallakin. Tässä sanotaan 1 Korintolaisten 14 ja 13. Sen tähden rukoilkoon se, joka kielillä puhuu, että hän myös taitaisi selittää. Niin, kielten selittämisen lahja oli silloin 70-luvulla, kun minäkin tulin uskoon, niin se oli joka seurakunnassa oli sitä. Mutta menkää nyt katsomaan, kuinka hyvin toimii. Se on käynyt harvinaiseksi. Nyt jos mä taas nostattaisin käsiä, kuinka moni puhuu kielillä? Nyt saa nostaa kätensä. Hyvä, laske kätensä. Kuinka moni on viimeisen 2 kuukauden sisällä rukoillut, että hän saisi myös selittämisen lahjan? Noin 5. Mutta te 5 olette tehneet hyvin. Mutta tämä innoittakoon meitä muitakin. Eikö tämä ole Jumalan sanaa? Eikä jos Jumala ei kerta kaikkiaan haluaisi antaa sitten, niin miksi hän sitten sanoisi, että rukoilkoon se, joka kielellä puhuu, että hän myös saisi tämän selittämisen lahjan. Kyllä, oi et, se on siunattu lahja. Kiitos Jumalalle. Raamattu tässä listaa, tässä 1 Korintolaisten 12, ne 9 henkilahjaa, jotka, nämä on henkilahjoja erityisesti. Mutta sitten Raamattu laajentaa tätä kuvaa ja puhuu leivisköistä muunkinlaisista. Esimerkiksi 1 Korintolaiskirje 12:28 sanoo, Jumala asetti seurakuntaan ensiksi muutamia apostoleiksi, toisia profeetoiksi, kolmasia opettajiksi. Nämä ei ole niitä henkilahjoja, nämä on armoituksia. Nämä on asioita, joihin Jumala on antanut voitelun, mutta ne on leivisköitä. Ei pysty olemaan apostoli, jos ei kerta kaikkiaan ole siihen voitelua. Ei pysty olemaan profeetta, jos ei Jumala anna siihen voitelua. Ei pysty olemaan opettajakaan, jos ei Jumala anna siihen. Voihan sitä yrittää. Nykyään yritetään jollain akateemisilla oppiarvoilla tehdä opettajia, mutta se ei rakenna ketään. Asiahan on nimittäin niin, että opettajan tarkoitus on opettaa seurakuntaa tuntemaan paremmin Kristusta kuin mitä aikaisemmin. Eiks niin? Ja sitten kun tulee joku akateemikko tuolta jostain ja sitten se alkaa puhua siellä vanhassa helluntai-seurakunnassa, missä penkissä on niitä arvokkaan näköisiä hyviä helluntai-mummoja, jotka kerta kaikkiaan tuntee Jeesuksen oikein ja nurinpäin. Se menee vähän huvittavaksi, että semmoinen akateemikko yrittää opettaa Herran tuntemista niille, jotka tuntee Herraa 10 kertaa paremmin kuin hän. Näin tämä asia vaan menee. Mä en tarkoita sitä, etteikö me voida opiskella tällaisia esimerkiksi alkukieliä ja muita, mutta me ei voida niiden varaan rakentaa. Ne on vaan lisää mausteita, jos sanoisi tällä lailla. Ensisijaista on, että meillä on lahja Jumalalta tehdä jotakin asiaa. Roomalaiskirjeessä edelleen sanotaan 12. luvussa tällä tavalla, luetaan sieltä jakeesta 4. Sillä niin kuin meillä yhdessä ruumiissa on monta jäsentä, mutta kaikilla jäsenillä ei ole sama tehtävä. On siis kysymys tehtävästä, tehtävään annetusta talentista, lahjasta, voitelusta tehdä jotakin asiaa. Niin vaikka me
Meitä on monta, olemme yksi ruumis Kristuksessa, itse kukin olemme toisemme jäseniä. Meillä on erilaisia armolahjoja sen arvon mukaan, mikä meillä on annettu. Jos jollain profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan, kun hänellä uskoa on. Ja sitten sanotaan, jos virka, on olemassa seurakuntavirat, on diakoneita, on vanhimistoveliä, nekin on lahjoja, tai niitä pitää käyttää hengellisen lahjan kautta, voitelun kautta. Jos joku opettaa, olkoon uskollinen opettamisessa. Jos joku kehottaa, kuulkaa, on niitä sellaisia hyviä kehottajia, joilla on Herran kehotus. Joskus ne on hyvin sellaiseen asuun pukeutuneita henkilöitä, tulee mieleen tuolla Turussa. Petri Nurminen muistaa erittäin hyvin tuota Timpan, Mikkolan Timpa. Hän oli 5-vuotiaan tasolla. Kuulkaa, hänellä oli hyvin osuvia kehotuksen sanoja. Jumala käytti tätä miestä, vaikka hän oli 5-vuotiaan tasolla henkisesti. Hän oli profetoimisen lahjaakin muuten. On se, kuulkaa, tämä on valtavaa, kun Herra antaa jonkun talentin, niin se toimii kyllä, ja eikä Herra erehdy, kelle hän ne lahjansa antaa. Jos joku on johtaja, johtakoon toimillisesti. Kuulkaa, meillä voi olla, että johtajia valitaan, niin kuin yksi pastori sanoi mulle kerran, että meillä johtajat seurakuntaa valitaan Sonni-yhdistyksen puheenjohtajuuden perusteella. Tarkoittaa, että jos maallisessa elämässä on johtaja, niin se ei tarkoita ollenkaan sitä, että olisi hengellinen johtaja. Mutta kuulkaa, me kipeästi tarvitsemme hengellistä johtajuutta, joka perustuu Pyhän Hengen lahjaan olla sitä, eikä inhimillisiin kykyihin. Se on aivan eri asia, täysin eri asia. Tai jos joku laupeutta harjoittaa, tehköön sen iloiten, sekin on lahja, ei kaikki ei ole kutsuttu sillä lailla olemaan siinä asiassa. Pietari jakaa nämä armolahjat puhelahjoihin ja myöskin palvelulahjoihin, vaikka toki puhelahjakin määrätyllä on palvelulahjoja. 1 Pietari 4 ja 11. Jos joku puhuu, puhukoon niin kuin Jumalan sanoja. Jos joku palvelee, palvelkoon sen voiman mukaan, minkä Jumala antaa, että Jumala tulisi kaikessa kirkastetuksi Jeesuksen Kristuksen kautta. Eli lahjojen tarkoitus on, että Herra tulisi kirkastetuksi. Ei, että sinä tuut kirkastetuksi ja olisit jotakin siellä seurakunnan keskellä, vaan että Jumala tulee kirkastetuksi. Ja kyllä se semmoinen juttu on, että kyllä jos Jumalan lahja toimii vaan, niin kyllä Herra tulee kirkastetuksi. Pyhä Henki pitää sen huolen, että kunniansa ei sulle anna. Kiitos Jumalalle, eikä mullekaan. No niin, eikä meidän tule olla ottamassa sitä kunniaa. Näiden leivisköiden varassa, oli ne sitten näitä puhelahjoja tai palvelulahjoja tai mitä vain armoituksia, mitä Herra antaa, niiden varassa palvelutyö tehdään. Ja mä nyt taas palaan siihen, että jaettiin leivisköjä, asioin niillä. Ja joku voi olla, että hän tiedä, mikä hänen leiviskänsä on. Ota selvää. Sulla pakostikin on joku. Ja jos sulla on jo joku, niin pyri vielä osalliseksi vielä paremmistakin lahjoista. Kiitos Jumalalle. Ei Jumala tuu sanomaan sulle, että no sulhan on jo kielillä puhuminenkin. Ei totisesti. Minä uskon, että Jumala haluaa nähdä sellaiset seurakunnat, jossa Jumalan armoitukset ja lahjat valtavalla tavalla toimivat. Ja silloin, tiedättekö mitä me näemme herätyksen. Se aina liittyy tähän asiaan. Herätys liittyy tähän asiaan. On ihmisiä, jotka palvelee Jumalan lahjalla, minkä Jumala on antanut. No sitten
Sen tähden on niin tarpeellista pyrkiä täyttymään pyhällä hengellä, sillä hengen täyteydessä niitä lahjoja jaetaan, eikö niin? Ja ei vain kerran täyttyä pyhällä hengellä, vaan uudestaan. Siellä sanotaan, älkää juopuko viinistä, vaan täyttykää hengellä. Ja tämän verran kannattaa osata kreikkaa, joka on alkukieli, että se kreikkalainen muoto, alkutekstimuoto, ilmaisee pyrkikää jatkuvasti täyttymään pyhällä hengellä. Siis uudelleen ja uudelleen, niin että saadaan kokea. Meillä vanhemmisto veli, kuulkaa, meillä oli ihan valtava rukouskokous viime tiistaina. Väkeäkin oli melkein tuplamäärä, mitä tavallisesti, vaikkei kukaan tiennyt mitään ohjelmassa. Siellä meidän vanhemmisto veli veti sitä, ja kuulkaako se kyyneliin kertoi, kun hän on etsinyt Herraa kauan, että saisi täyttyä uudelleen pyhällä hengellä, ja nyt se oli tapahtunut hänelle. Ja kansa murtuu siellä, kuulkaa, tuon voitelun alla. Ja syttyy itsekin etsimään, että tässä täyttyisi vielä uudelleen pyhällä hengellä. Voi valtava, se oli niin valtava rukouskokous, että mä oon ollut pitkään aikaan sellaisessa. Kyllä niitä on toisenlaisiakin. Mä oon pitkä lista, josta sitten Herralle niin kuin kauppalistasta luetaan, että anna tätä ja tota ja vielä tuotakin. Ole kunnon helluntalainen tai olkoon baptistilainen rukouskokous ei ole semmoinen, vaan se on sellainen, missä Jumalan henki täyttää porukkaa. Kiitos Jumalalle. Kun pyhä henki laskeutui silloin helluntaina, niin siitä oli seurauksena se, että kokoontui paljon kansaa. Siitä oli seurauksena se, että uskovat uskalsivat astua esiin, ja siitä oli se, että kuulijat tulivat kosketetuksi, ja 3000 sielua kyselee, että mitä pitää tehdä, että pelastuisi. Oliko se Pietarin kyvyistä kiinni? Eikö se ollut vaan tästä hengenvoitelusta? Ei se saarna, lukekaa itse, ei se nyt niin kauhean ihmeellinen ole. Se on perusevankeliumia vaan. Ei mikään kummallinen saarna, ei mikään, joka häikäsi. Voi valtava, mistä tällaisia ihmeellisiä asioita tulee. Kuulkaa, ihan peruskauraa veti mies menemään ja 3000 sielua pelastuu. Minkä tähden? Koska ihmiset tuli kosketetuksi. Miksi ihmiset tuli kosketetuksi? Oli puhumassa mies, jolla oli leiviskä siihen asiaan. Että kun hän avaa suunsa, niin kuin hän itse sanoi, että Jumala teki sen valinnan teidän keskuudessanne, että Korneliuksen tykönäkin pakanat saavat kuulla evankeliin minun suuni kautta. Kuule, Jumala on valinnut sinut johonkin tehtävään, jokaisen teistä, jotka olette uskossa. Ja hän ei koskaan valitse ketään antamatta myös siihen sitä lahjaa, minkä kanssa toimitaan. Mä nyt puhun englisestä musiikistakin vähän. Tämä oli hyvä bändi tämä. Mutta siis perusperiaate on se. Siis tämä ei ole siis kritiikkiä, mä haluan sanoa sen. Kun Elisa profeetta oli siellä kahden kuninkaan kanssa matkalla, ja kuninkaille tuli jano, eikä ollut vettä. Ja joku kysyy, että onko täällä ketään profeettaa, jolta voitaisiin kysyä neuvoa vähän siihen, miten tätä vettä löytyisi. Joku sanoo, on täällä se Elisa, joka kaatoi vettä Elian käsille, että hän sai pestä kätensä. Niin mitä tuo profeetta sanoo? Tuokaa kanteleen soittaja. Ja kun kanteleen soittaja, hengellinen kanteleen soittaja, lahjan omaava, Jumalan lahjan omaava kanteleen soittaja alkaa soittaa, henki lankeaa. Hengellisen musiikin tarkoitus on avata sillä lailla, että henki pääsee laskeutumaan.
Ei näe mitään konsertteja ole. Vaan se hieno kuunnella, hienoa laulua, en mä sitä sano. Ja on silläkin oma arvonsa, mutta mä kaipaan kuitenkin sitä, että henki laskeutuu. Eikö niin? Ja jotkut on, että näkee oikein, että niillä on se lahja. Aina kun alkaa laulaa, siihen rupeaa henki laskeutua. Mä nyt otan yhden rakkaan veljeni esimerkki. Joku Henry Headman, kuulkaa, kun poika avaa suunsa ja alkaa laulaa. Melkein poikkeuksetta henki laskeutuu. Olette varmaan kuullut miehen laulava. Onhan se komea ääninenkin, mutta silti. Joo. Ei mitään, jos joku laulaa ja palvelee sillä, niin älkää nyt masentuko tästä. Mutta mä vähän näytän vaan suuntaa, että kannattaa rukoilla vaan sitä, että nyt tänään kun mä laulan ja soitan tässä, että voi Herra, kun henki laskeutuisi. Eiks niin? No sitten on sellainen alue, jotta nämä lahjat voisi toimia, niin Paavali kirjoittaa täällä tällä lailla toinen korinttolaisten 10. luku ja jae 15. Ei ne nimittäin ihan miten vaan toimi, vaikka mulla olisi ne lahjat, niin ne ei toimi. Ei ne toimisi minun tahtoni mukaan. Siellä Paavali kirjoittaa 2 Korintolaisten 10.15 näin. Emme kerskaa yli määrän, emme muiden vaivannäöistä, mutta meillä on se toivo, että teidän uskonne lisääntyessä, ja nyt se sanotaan, me oman vaikutusalamme mukaan kasvamme teidän keskuudessanne niin suuriksi, että saamme viedä evankeliumin myös tuolla puolella teitä oleviin maihin. Raamattu puhuu ja Paavali puhuu vaikutusalasta. Ei Jumalan henki toimi, ei se lahja toimi muuta kuin siinä, mikä on meidän vaikutusala. Ajatellaan vaikka Reinhard Bonnkea. Afrikassa valtavia asioita tapahtuu, mutta hän itse sanoi, että Jumala kutsui hänet pesemään Kristuksen verellä Afrikkaa. Mutta kun kaveri tulee Suomeen, ei täällä mitään sen kummallisempia tapahdu. Ei tapahtunut, onhan täällä sen verran käynyt. On ne varmaan ollut hyviä kokouksia, mutta ei se lahja samalla tavalla toiminut. Koska se ei ollut siinä hänen vaikutusalansa piirissä oleva asia. Mä tunsin yhden veljen, he ei asu edes kovin kaukana täältä, niin hänen kanssa tehtiin Venäjän työtä. Ja kun hän täällä Suomessa saarnasi, niin se ei ollut oikein mitään näkyvää jälkeen. Mutta kun me mentiin tolle puolelle rajaa, niin se koko ukko muuttui. Ja kun alkoi saarnaa, niin siihen laskeutui väkevä voituli ja joka kokouksessa taisi pelastua joku. Mutta täällä ei kukaan juurikaan. Se oli se vaikutusala siellä. Sen tähden on niin tärkeää olla oikea aika ja oikeassa paikassa. Ja oikeassa yhteydessä vieläpä, työyhteydessä, että se on oikea. Koska tämä kaikki liittyy yhteen toinen toisiimme. Ei se ole samantekevä kenen kanssamme. Ei niin, että ne toiset kanssa mitään huonoja, eikä loistavia uskovia, mutta jos Jumala liittää nämä yhteen. Meillä on esimerkki Suomesta. Olisiko koko vapaa kirkkoa olemassa, jos se olisi ollut aikanaan sellainen saarnaaja pari kuin Eeli ja William Jokinen. Eeli ja William oli tuosta Peräseinäjoelta kotoisin, ettei ne edes kaukaa ollut. Ja kun ne saarnas esimerkiksi Lahdessa 2 viikkoa, silloin olikohan se 20 lukua, niin kerta kaikkiaan 400 ihmistä tuli uskoon. Ja tätä rataa mentiin joka paikassa, mihin Eeli ja William meni. Ne oli veljekset. Ja niillä oli selvä työ, joko Williami saarnas ensin. Se oli semmoinen, että se saarnasi ensin ihmiset syntisiksi. Ja sitten Eeli vapautti ne armon alle.
Ja kuulkaa, tätä jatkuu niin kauan, kun nämä veljekset pysyy yhdessä. Mutta kun ne erkaantui toisistaan ja kukin lähti taholleen, ei toiminut enää samalla tavalla. Ei nähty enää samanlaisia herätyksiä. Kuule, kun Jumala yhdistää jonkun työparin tai tiimin tai ryhmän, joka tekee sitä työtä, niin siinä on syytä pysytellä. Okei, meillä on vaikutusala. Syväntö sanoi aikanaan tällä lailla vanha Kaarlo, että jos on Jumalan kutsuva mies, niin kuin Johannes Kastasesta sanotaan siellä, että hän oli mies Jumalan lähettämä. Jos on Jumalan kutsuma ihminen, joka tekee sitä tehtävää, johon Jumala on hänet kutsunut, sillä paikkakunnalla, johon Jumala on hänet lähettänyt, sillä tavalla, jonka Jumala on osoittanut, ja sinä ajahetkenä, jolloin Jumala on avannut sen ove, siellä on aina Herra toimimassa. Mä otan jälleen esimerkin, kun tuo Petri Nurminen istuu tuolla. Niin meillä on kokemusta tästä. Mä olin töissä tuolla, me oltiin samassa seurakunnassa Turussa, ja minä menin töihin sitten semmoiselle paikkakunnalle kuin Sauvo. Teistä ei moni kuullutkaan semmoisesta, se on siinä Paimion lähellä. Ja olin sellaisessa elintarviketehtaassa töissä, siellä oli ehkä 50 työntekijää, ja mä huomaan, että kun mä todistelen Jeesuksesta, niin täällä on valtava hyvä vastaanotto. Kerta kaikki se hyvä vastaanotto. Mä sanoin meidän pastorille, että eiköhän aleta pitämään kokouksia siellä. Ja siellä on pankki ja kerhohuone, niin tilataan se. Ja se suostui siihen. Ja kuule, kun ensimmäinen kokous piettiin, niin Varsinais-Suomen maaseutu on nimittäin äärimmäisen kovaa evankeliumille. Siellä ei ole maaseudulla, kun ihan ani harva vapaan suunnan seurakunta, vielä tänä päivänäkin. Ja kuulkaa, ensimmäisen kokouksen tulee 30 ei-uskovaista ihmistä. Pidettiin toinen kokous, niin taas tuli ne 30. Pidettiin kolmas, niin jälleen tulee noin 30 ihmistä. Ja sitten jostain syystä ne loppu, ne kokoukset. Mä en kehdannut kysyä sitten, kun mä olin nuori mies, mutta myöhemmin kysyin, niin pastori sanoi, että hän antoi sen tehtävän jollekin vanhemmistoviljelijä, ja se ei hoitanut sitä. No sitten tuo Petri tuli sinne seurakuntaan pastoriksi, tai kakkospastoriksi, ja yritti pitää siellä sauvoskokouksia. Eikö näin ollut? Ei siellä uskostosattomia käynyt enää ollenkaan. Se aika meni ohi. Muistakaa se, että on aina taottava silloin, kun rauta on kuumaa, niin sanotusti. Silloin, kun on Jumala, etsikää Herraa silloin, kun aika on. Se aika ei ole aina, se ovi ei pysy aina auki. Ja jos Jumala on avannut sinulle oven, niin kipi kapi sisään siitä, älä viivyttele. Se voi mennä se aika ohi, ja meneekin, jos et sinä nyt lähde liikkeelle. Ja lopuksi, me tarvitsemme Pyhän Hengen apua silläkin tavalla, ja siitä on vielä suurempi puute kuin mitä mä tähän asti esittänyt. Täällä sanotaan apostolien teoissa 4. luku, jae 29 ja 30. Ja nyt Herra, katso heidän uhkauksiansa ja anna palvelijaisi kaikella rohkeudella puhua sinun sanaasi. No senhän me käsittämme, me tarvitaan tätä Pyhää Henkeä antamaan rohkeutta. Ja kun me ollaan täynnä Pyhää Henkeä, niin kyllä meillä sitä on. Mutta sitten se jatkuu, huomaa. Ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Kerta kaikkiaan.
Jos apostolit tarvitsivat työhönsä, he jotka oli rohkeita puhumaan, joilla takuulla oli oikea evankeliumi, jotka olivat voideltuja puhujia. Jos he tarvitsivat sitä, että Herra ojentaa kätensä niin, että sairaat paranee ja tunnustekoja ihmeitä tapahtuu, kuin paljon enemmän me rämpylät tarvitsemme sitä. Voi kun seurakunnat syttyisi rukoilemaan kyynelin etsimän Herraa, että meiltä puuttuu jotain olennaista. Me mennään helposti niin tyytyväisiksi. Meilläkin on minun aikana 3 vuodessa seurakuntaan tullut liki 60 uutta jäsentä, mutta se ei tyydytä mua yhtään, koska Herran käsi ei ole päässyt vielä ojentumaan. Jos Herran käsi ojentuu, niin sitten ei lasketa, kuulkaa, enää kymmenissä, sitten aletaan laskea jo tuhansissa. Eiks niin? Voi että, kun oli armo tulla uskoon silloin, kun oli 70-luvulla sitä herätystä ja sitten se Ylivainio Niilokin alkoi saarnaamaan ja sairaita parani valtavasti. Joku on kirjoittanutkin, ettei muka ketään parantunut. Minä kun tunsin ihmisiä, jotka 100 varmasti parani. Ja niitä tuli monta. Ja kuin paljon tuli uskoa. Ja kuin helppo oli todistaa meidänkin tavallisten pulliaisten uskovien kadulla Jeesuksesta, koska Jeesus oli kaikkien huulilla sen takia, että Herra oli ojentanut kätensä. Halleluja! Voi että me tarvimme, eikä ruveta oikein kunnon helluntalaisiksi kaikki. Oletteko samaa mieltä? Eikä me justiinsa tätä tarvittaisi. Mutta jos sä et hoida omaa talenttiasi, niin voikohan Herra vastata tähän rukoukseen? Kaikilla on se talentti. Iso tai pieni ihmisten silmissä, Jumalan silmissä aina iso. Nyt rukoillaan. Mun sydämeni on niin täynnä kaipausta, odotusta, kipua siitä, että ensinnäkin siitä, että Jumalan kansa ei näy, niin monet ei löydä sitä omaa paikkaansa, ei löydä sitä omaa tehtävänsä. Ei löydä omia talentteja. Ja niin moni kätkee ne talentit innon puutteen tähden. Niin vähän Jumala pääsee ojentaa kättänsä. On niitä sairautta perääntynyt minunkin kokouksissa monta syöpäpotilastakin. Mutta ei se ole sitä, kun pitäisi. Ei se ole sitä, mitä mä näen Raamatusta. Mä uskon tähän kirjaan sanomaan. Mä uskon siihen, että sitä, mitä siellä puhutaan, sitä se vielä voi olla tänäkin päivänä, sillä tämä sana sanoo Herran sanana, että minä olen vielä viimeistenkin luona se sama. Nyt rukoillaan. Voi taivallinen Isä, sä tiedät tämän mun kipuni. Sä tiedät meidän janomme. Mä uskon, että tässä salissa istuu paljon janoisia ihmisiä. Ihmisiä, jotka odottavat. Ihmisiä, jotka odottavat, että Herra, sinä ojentaisi kätesi. Ihmisiä, jotka etsivät, Herra, mitä sinä haluat, että minä tekisin, mikä olisi se minun paikkani. Voi Jeesus, me ylistämme sitä. Näin sanoo Herra sinulle täällä tänään, sanoo sen useammallekin. Sinun talenttisi on sillä alueella, mihin sinun sydämesi palaa. Sillä sinun sydämesi ei palaisi,
jos ei Jumala olisi sitä aikaan saanut. Herra, me tarvimme myös käytännön ohjausta, Herra, että me pääsemme juuri sille vaikutusalallemme ja sä pääsisit toimimaan meidän elämässämme. Kun ollaan tässä, niin mä nyt kysyn, jos on joku, joka haluaa, ja mä uskon, että oja on paljon, niitä, jotka haluaa, että sun puolesta rukoillaan, että nämä asiat, mitä tänään on käsitelty, alkaisi toimia käytännössä, niin kohota kätesi juuri sinun kohdallasi. Voi käytännössä sanoa, että kaikki kädet lähes tulkoon pystyssä. Joo, kiitos Jumalalle. Leif Tuuppa rukoilee tänne. Mä puhun, joo, saa tulla useampikin rukoilija. Jeesus rakas. Rukoilla Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Herra, näette, että meidän aikakautemme tarvitsee Jumala sinun konkreettista ilmestymistä, Jumala, kätesi, Herra, meidän elämässämme ja kauttamme, Jumala, osoittaaksesi tälle maailmalle, että sinä olet elävä Jumala, että sinulla on Kristus valta ja voima, ja sinulle kuuluu kaikki ylistys ja kunnia, kuinka sinä olet riisunut aseista hallitukset, vallat ja voimat, Jumala. Mutta Herra, me astioinasi me uinumme. O Jumala, laske sun henkesi, tuli Herra meidän yllemme tässä ja nyt Jeesuksen nimessä. Herra, näet kuinka moni on hukassa, Herra, itsensä kanssa ja kutsumuksensa kanssa, aikansa ja paikkansa kanssa. Herra, me pyydämme ja rukoilemme niin kuin majakan tavalla, niin kuin Herra Israelin kansan tavalla sinä laskit tuon Herra tuli. Tuli ja valo tällaisen patsaan heidän eteensä, Jumala, pyydän ja rukoilen, Herra, että tässä ja nyt, Jumala, henkesi tuli laskeutuu meidän elämäämme ja meidän yllemme niin voimakkaalla tavalla, Herra, että me saamme katsoa tuon tulen ja innon kautta niitä alueita, niitä paikkoja, niitä aikoja, johon tahdot ojentaa kätesi meidän elämässämme ja kauttamme Jeesuksen nimessä. Ja Herra, jos jonkun elämässä on jotakin syntisiteitä ja kahleita, kiitos sun veresi tässä ja nyt on voimallinen vapauttamaan Jeesuksen nimessä ja veressä ja antamaan syntejä anteeksi, Herra. Ja kaikki siteet ja kahleet Jeesuksen nimessä katkea tässä ja nyt, hallelujaa. Ja sinä puet sinun vanhurskauteen Jeesuksen nimessä ja mielisuosioon ja lasket Jumala hengen täyteyden ja voitelun Jeesuksen nimessä ja sen tulen, Herra, että osaamme suunnistaa, Herra, oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan, että saat ojentaa kätesi elämässämme ja kauttamme tässä ja nyt, tässä ja nyt Jeesuksen nimessä. Kristus, sinun konkreettista käden ojentamista, Herra, Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Kiitos Kristus, me kiitämme tänä iltana tuosta sanasta, jonka edessä me olemme saaneet olla, Kristus kallis. Kiitos siitä, että sä olet uskonut meille, antanut lahjoja, Kristus kallis. Että näet oikein tässä, kun me olemme sinun kasvojasi edessä, kuinka meidän monen elämässä on väsynyt ja masentunut henki, on sellainen mieli, että on ikään niin kuin periksi annettu. Kiitos Kristus, että tänä päivä hetkenä tämän joukon keskellä sinä näytät valta suuruutesi ja voimasi. Kiitos, että sinä tulet vapauttamaan tuosta kaikesta, joka on sitonut sisäisen maailman. Kahlinnut näkemään, että ei ole enää mitään mahdollisuutta, ei ole mitään järkeä. Kiitos Kristus, että sinä tahdot ilmestyä tänä päivä hetkenä. Oikein uudella tavalla viedä näkemään, Kristus, että sinä tahdot toimia, sinä tahdot ilmestyä, sinä tahdot auttaa. Sinun puoleltasi, sinun suunnitelmasi ei ole ihmisen kohdalla muuttunut. Sinä, joka olet uskonut ja olet antanut, sinä olet voimallinen myös käyttämään. Mutta kiitos Kristus, tänä päivä hetkenä sä näet meidän elämämme, näet kaikki ne asiat,
jotka ovat myös tulleet meidän elämäämme, niin että me toimittaa sitä palvelustehtävää, jonka sinä olet uskonut. Kiitos Kristus, että tässä hetkessä juuri nyt niiden asioiden kanssa, jotka ovat sitoneet meidän elämämme, me tullaan sinun verilähteellesi ja sinä puhdistat meidän elämän. Kiitos Kristus, kiitos väkevä mestari. Veren voiman kautta ne kahleet murtuvat meidän elämästämme. Jeesuksen nimessä. Kiitos väkevä mestari. Näet Jeesus täällä ihmisiä, joinka sisäinen maailma on sidottu kaikkeen siihen, mitä tämä maailma on antanut. Jumala kallis. Kiitos väkevä mestari. Sinä olet sanonut selkeästi, on vain yksi tie. On vain yksi tie, joka vie ihan kaikkiseen elämään. On vain yksi tie, jonka sinä olet ohjannut ihmiselle, jolla sinä tulet siunaamaan häntä. Se tie, jolla sinä käyt tänä iltana, ei ole oikea tie. Ei ole oikea tie. Se on väärä tie. Mutta kiitos Kristus, sinä tahdot tänä iltana palauttaa uudelleen tälle tielle. Jeesus, kiitos, että me saamme nöyrtyä sinun kasvoisi edestä ja tunnustaa ja sanoa, ole minulle syntiselle armollinen. Kiitos, että ilmestyt tämän joukon keskellä. Kiitos, väkevä mestari, että sinä, Jeesus kallis, annat anteeksi veresi voiman kautta. Se on voimallinen puhdistamaan tämän iltana tämän joukon. Ja me saamme kokea ja nähdä, että sinä ilmestyt. Ja me saamme lähteä ilolla toimittamaan sitä tehtävää, jonka sinä olet meille antanut Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Kiitos Jumalalle. Kristus on uskonut meille asioita. Pidetään ne niin kallisarvoisena. Ei annetaan minkään tulla niiden esiin, vaan tehdään se, mitä Kristus on meille uskonut.